Oma varjotestijuoksu alkamassa. Pistän takin tonne piiloon, pistän sen päälle sitten juoksun jälkeen. Tää on tää kuokkaan testijuoksureitti tuonne päin ja tuota lähtee maali on tässä puun kohdalla. Lähtö vähän tonnempana. Tänä vuonna ei tosiaan järjestä testijuoksua. Korona-aikana ei myöskään järjestetty, niin tein semmosia omia juoksuja sitten silloin muutaman kerran ja kutsuin niitä nimellä varjotestijuoksu. Siitä tänään Mikkeliin mennään, mutta ei oikein lähtenyt kaveria sinne. Ei, olis pitänyt yksin mennä, niin en sitten viittinyt. Ajattelin, että tuun tähän juoksemaan kaksi kierrosta. -10 pakkasta, vähän etureidet tukossa ja vähän polvivaivaakin on vielä oikeassa polvessa, niin ei järkeä ihan täysiä revitellä. Mutta kuitenkin tavoitteena kaksi kierrosta juosta. Mietin, mistäkään se lähtö olisi. Tässä on tämä koivu, niin aika lähellä se kyllä näillä paikkeilla on. Taisiko tämän koivun kohdalle? Sitten kamera pois päältä ja kello päälle sitten, niin saa synkronoitua nämä tiedot. Varjotesti 2023 lähtee nyt. Thank you.
olisiko noin 5-4. Viskolme.
5-1. Miljoona 7.
19.37. Yhdessä iska. Thank you.
Hey. Thank you.
hienoa korve. Siinä se oli. Tuli vähän puristettua lopuksi, kun piti alle 39 päästä. 38, 46. Aika heikkoa vauhtien puolesta, mutta ikä on se 45. Täytyy hyväksyä. Eikä ihan huipputikissä. Ja tosiaan se polvikin on vähän vaivannut, niin en lähtenyt sitten täysillä vetämään. Noin 150-155 ekan kierroksen sykkeet. Pitäisi sitten lopussa toisella kierroksella ehkä lähemmäs 160. Tällainen vauhtikestävyysharjoitus. Ihan lopussa sitten meni maksimiin puolelle. 3,5 on ollut. Pitää katsoa siellä käteen. Viimeinen kilometri.
kauempaa. Nyt ei muuta kuin liivi päälle ja menoksi. Ja se 10 astetta pakkasta, että on vähän viileä. Hieno keli noin muuten kyllä. Aurinkoa ja tota näin ruka kappi hiihdossa odottelee kotona videon teon lisäksi. Tämmönen testijuoksu olisi siellä parkrunikin ollut tuolla Mattilaniemessä, mutta se on vaan 5 kilsaa, niin päätin, että en sitten sinne mene. En ole kertaakaan vielä ollut. Talvikusaja tosiaan nyt on tänä vuonna tauolla. Vitsi, kun ei mennä, saa mennä vetskarikaankin. Talvikusaja tauolla. Toivotaan, että se vielä joskus saisi jatkoa. 10 vuottahan tätä on järjestetty, että pitkät perinteet kyllä. Mielelläni on aina tänne tullut osallistumaan ja hyvää treeniä tekemään. Jos JK-miehet Teemu tai joku kuuntelee, niin vielä jatkoa, one more year, eikö niin? 155 oli äsken keskisyke, 350 keskivauhti. Ja kymppihän tää on virallinen. On tilastopajaankin tullut aina nämä testijuoksu, tai Keski-Suomen talvijuoksusarjahan tää on ollut viralliselta nimeltään. Niin. Tähän nyt meni vetskarikin kiinni. Mutta joo, tällaista tänne testijuoksureitin varrelle. Tässä kotia äkkiä vaan ja videon tekoa pistetään siellä vaikka. Ai niin, tääpä näyttää Heskeisen Jukalle tämä Paikosken kuohun huivi. Mutta joo, videon tekoa sitten. Morjesta, morjesta. Nättiä on.